No niin, meillä olisi tässä tämä, miten tämä on talvet avattuna. Tässä on tämä rinkula, millä sen saa sitten talteen. Se on ihan joustavaa kuminauhaa, niin se on etevä. Mä opetin tämän tempun tosiaan poirille, kun niillä oli aluksi vähän ahdistusta ristuksella, varsinkin se vähän jännittelee joskus joitain temppuja, niin sillä tulee vähän ahdistus. Me opeteltiin tästä sitten mukavaa, ja sitten kun tässä tuli vähän tätä staattista sähköä, kun tuo on tuota teettikangasta, niin sen takia mä yritin tehdä sitä koirille mahdollisimman miellyttävän, koska niiden pitää olla tuolla pussissa paljon. Sisätiloissa tosiaan tämä staattisuus ilmenee tämän teettikankaan takia. Sitten tuota, miten tämä toimii, eli ristus nyppäs pois siitä päältä. Eli mulla on tässä tämmönen aukko, eli tässä tuli tämä etuosa, mä otin kuvat niistä kaikista, on tällainen etuosa, jossa on se alaosa, ja sitten on nämä kahden sivuosan reunat, ja sitten tulee tämä keskilinja, josta alkaa tämä takaosan kolmio. Ja mä suunnittelin sen takia näin, että siinä tulee se koira istuma-asento, ja sitten täällä pohjassa tosiaan on se tettykangas täällä sisällä, sitten on se retkipatja ja sitten on se muovi. Nämä on ihan sikarumat, mutta kun mä en keksinyt oikein mitään muuta kuin jeesarin, eli ilmastointiteippiä, että mä saan ne tarpeeksi tuota vedenpitäviksi muuten kuin varsinkin sorsastusreissuilla, niin mun mielestä kun me ollaan pitkään siellä ja koirat meillä on sisäkoiria muuten, niin niitä vähän paleltaa siellä ja mun mielestä se on vähän, että kun ne tekee niin hillittömän intensiivisen suorituksen siinä, niin tarvii mun mielestä sen. Sitten tässä lämpimän paikan, missä odottaa sen nouteen väliin, kun se voi venyä parinkin tuntia ennen kuin tapahtuu mitään sitten seuraavan kerran. Sama varsinkin näillä kevään varismetillä, niin lumihangessa istuttaminen ei oikein ole reilu tämmöisille työkoirille. Varsinkaan tällä lihasmassa. Sitten ristus meppäs tuonne. Ja kun mulla on se englantilainen systeemi, minkä mä näin niitä pusseja, niin nehän on vaan näitä tettykangaspusseja. Ne ei sen kummempia, mutta kun täällä on nämä tuuliolosuhteet ja kaikki. Eli meillä on tämmöinen ihanat namuset. Otetaan sieltä yksi namune ja klikkeri. Ja ristus menee pussiin. Ja toinen jalka. Tämä jalka ei enää olla, kun ristus pyörähtää, niin toinen tämä jalka. Eli näin mä opetin, että ne osaa mennä tuonne pussiin ja tulla sieltä pois. Ristus meni pois. Joo, hyvä. Se on siellä metälläkin tärkeää, että siitä ei tule sitten semmoinen säätö. Pussiin. No niin, justiin taas tämä takajalka, kun se ei malta laittaa tuota takajalkaa. No, hyvä. Sitten täällä on tämä kiristys. Systeemi täällä niskassa. Mä koin sen kaikkein parhaimmaksi, että se on tuolla niskassa, niin se kiristyy tähän kivasti. Ja nyt kun se koira on tuolla pussissa, niin on tosi kiva. Ja se voi mennä maateen. Se voi mennä tolleen maateen. Ja se vähän niin kuin maastoutuu, tämä vihreä sävy ja sitten tämä kangas. Tämä on ihan vaan tuota pöydän sitä muovikangasta. Niin siinä on tosi pilkku ja nyt tulee kyllä tosi kiva maastoutuminen tässä samalla. Ja ristus kyllä tykästyi tähän sitten, kun me ajateltiin tämä mukavaksi. Ja istuu. Istuttaa. Joo, ylös, ylös. Välillä vähän keskelle. No niin, sitten meillä on Hele. Hele osaa tämän paljon paremmin. Hele on jotenkin, se osaa käyttää noita takaisia yllättävää kyllä, niin vähän eri lailla ja paremmin tämmöisissä. Ja Hele näyttää nyt, miten bussiin mennään. Mene bussiin. Miten vaikeasti sullakin jäi se tapa? Just kun pääsin sanomasta, niin sitten se Helelläkin jäi. Hele, meppä pois. Uudestaan. Uudestaan. No, laitetaanpa tähän paremmin. Se tosiaan vaatii hetken opettelua. Hele, pussi. Näin. Näin nyt se näkyy, miten se Hele normaalisti laittaa. Ja Helellä kanssa sama homma, että opettaa tämä kiinnityshomma ja sitten maate. Maate. Joo. Ristus tulloo tänne valokuvauksen kanssa mukaan. Ja sitten istutaan. Joo, istu vaan. Hyvä. Näin.
siellä on vaan mukava olla siellä bussissa. Näin mä haluaisin tehdä siitä tosi positiivisen näille kohdille, kun ne tullaan viettämään kyllä tällä aikaa. Ja sitten hele poikkeen. Joo, sieltä niin poikkeen. Oi että, hienosti. Taitava. Mutta siinäpä tämä meidän metsästysbussi ja mä haluaisin. Hele, mennäänpäs pois edestä kameraista. Hele, ei näy mitään muuta kuin sinun pää. Mene. Paikka. Ja sitten miten mä ajattelin, että tämä tosiaan tämä pakkaus, kun tässä oli tämä sivujakauma, niin pikkusen painaa tuolta. Sitten vetää tämän tänne suoraksi. Näin. Taittaa tuon yhden kerran tonne. Painaa ilmat pois. Tänne vähän ilmaa, mutta näköjään tähän tulee tosi herkästi reikiä tähän muoviossaan. Ja sitten vai rullataan tämä paketti tälläin. Otetaan tämä muovi niin kuin tämä kuminauha ja sitten koira voi sen tulla. Ristus, tuu sinä nyt kantamaan. Ota ristus. Siitä keskeltä. Ota. Ei tassulla, kun hei, tassutemppia opetat. Ota vaan. Joo. Joo, voi ottaa. Noin. Hyvä. Ja se saa kantaa sen ristukselle. Tämä on niin maailman siistiä, että sitten kun se kokaa, että tätäkin saa kantaa. Sillä on ollut sellainen penkki alusta. Kiitos.